Ja sitten on saippuan valmistuksen toinen päivä menossa. Täällä onkin näitä aineita jo laitettu valmiiksi tähän tyrkylle. Tulin siihen tulokseen, että laitan sinne mantelijauhetta ja hasselpähkinää. Sitten väriä ja hajua antamaan vähän tuosta kaakaojauhetta. Sitten kahvia, kanelia ja kaardemummaa. Eli siitä tulee ruskeita saippua. Ja sitten on tässä tämä natriumhydroksidi, eli lipeä, joka sekoitetaan tuonne. Ja siitä tulee semmoinen kuuma liuos, kun se laittaa sinne, se reagoi veden kanssa. Ja aina sitten niin päin, että lipeä laitetaan veteen eikä toisinpäin, tai sitten tapahtuu arvaamattoman hauskoja asioita. Sitten meillä on sauvasekotin tässä, ja täällä meillä on tämä rasva, joka ei siis ole hyytynyt tuon ihmeellisemmin, kun se on kanirasvaa. Sitten mä laitoin sinne pikkasen myöskin joukkoon öljyä, niin saatiin se 2,5 kiloa se määrä sitten. Nyt sulatetaan rasva. Yritetään saada se 37 asteeseen tuosta jäähdyteltyä. Ja lipeää saman lämpöiseksi ja sitten aletaan yhdistelemään. Yhdistellään ne keskenään ja sekoitetaan sauvasekoittajalla, kunnes se alkaa saippuoitua. Tulee semmoista kiisseliä siitä sitten. Ja niin sitten laitetaan, ennen kuin se on täydellistä kiisseliä, niin nämä värit ja toi manteli hasselpähkinä juttu tuossa sinne sitten joukkoon. Niin sitten siitä pitäisi tulla saippua. Tämmöistä vähän niin kuin jouluisempaa saippua, kun on tuommoisia joulumausteita ja sellaista. Vähän itämaista, voisiko näin sanoa oikeastaan. Ja sitten tuolla onkin keittiössä laitettu muotit valmiiksi, niin se kaadetaan vaan kaikki saatu massa niihin muotteihin ja annetaan se sitten kuivahtaa siellä, että siellä tapahtuu se saponifikaatio. Ja sitten ne poistetaan muoteissa, kun se on kuivahtanut ja se on tapahtunut se jeeliytyminen siellä. Ja sitten ne jätetään vaan kuivumaan ja ne on joskus, no parhaimmillaankin menee vähintään kuukausi ennen kuin ne on käyttökelpoisia, muuten se on liian jämäksistä. Eli täytyisi mieluummin odottaa, ehkä tuommoinen 1,5 vuotta olisi hyvä, niin sitten se olisi erinomainen siinä vaiheessa. Mutta aikaisemminkin voi käyttää, mutta ei ainakaan kuukauteen siis, tai muuten se ei ole ihan hyvä iholle. Mutta nyt mun pitäisi ottaa tässä toi hydroksidi ja sekoittaa se tonne veteen, jossa tapahtuu sitten lämpöreaktio ja se kuumenee tosi kuumaksi, kun siinä on näin paljon tätä lipeätä. Ja lipeä on syövyttävä aine, eli se ei ole semmoista, että sitä kannattaisi kauheasti mennä käpälöimään omiin pikkukätösin. Tämä on kiehuvan kuumaa kohta, kun tämä on tässä näin. Sieltä vapautuu höyryä, jota ei kannata hirveästi hönkäillä. Tämä nyt sekoitellaan tänne sitten ja kattokaasko se höyryä ja sihisee. Lämpöreaktio tapahtuu. Voimakkaasti syövyttävää ainetta tässä vaiheessa, mutta ilman lipeätä ei saa rasvoista saippua. Sitä tarvitsee joka tapauksessa. Jos käytetään natriumhydroksidia, niin kuin tässä tarkoituksessa on käytetty tällä kertaa, saadaan kovaa saippua. Mutta jos käytetään kaliumhydroksidia, saadaan nestesaippua. Eli ihan samoja aineita käyttää noin teollisuuskin tuolla. Ja sitten kun se on tarpeeksi kauan, sen vaikka sen 1,5 vuotta ollut saippuana, niin se ei enää ole niin emäksistä, että se haittaisi. Sieltä tulee melkoinen kaasu, ettei kannata paljon hengittää. Otan suvi. Se on viisaita tässä kohtaa tehdä. Kyllä. Tila on pieni, niin se pitää vähän tuulettaa sitten kyllä. Muuten syöpyy keuhkot, päästä ja silmätkin.
nostetaan se tuonne ulkopuolelle. Että päästään vähän sekoittamaan sitä sitten. Se on niin kuumaa, että sen takia se höyryää. Saatiin vesi kuumennettua ilman kuumentamatta sitä millään. Eli kemiallisesti. Natriumhydroksidia saa ostaa muun muassa apteekista, mutta sitä pitää tilata, sitä ei sieltä saa suoraan. Ja sitten sitä voi ostaa Piltemasta, mutta se ei ole yhtä laadukasta kuin apteekin tavara. Sitten taas kaliumhydroksidia on muun muassa esimerkiksi putkenavausaineet on, siinä lukikin, että se on KOH. Niin sillä voisi tehdä sitten sitä nestesaippua. Eli seesam on esimerkiksi semmoinen, mikä on kaliumhydroksidia. Nyt odotellaan, että toi jäähtyy tuossa sitten kädenlämpöiseksi. Suurin piirtein se olisi varmaan ihan hyvä. Mutta ei mennä toki kokeilemaan kädellä, että koska se on jäähtynyt, koska sitten lähtee nahka kädestä. Lipeätä käytettiin ennen vanhaan ainakin pyykin valkaisuun. Se toimi siinä hommassa hyvin, eikä kuitenkaan syövyttänyt pyykkiä tiehensä. Tehtiin lipeäkeittoja, niin saatiin valkoista lakanaati sitten. Hypokloriitillakin saataisiin valkoisia lakanoita, mutta ei sekään nyt välttämättä hirveän hyvä juttu. Sitten kohta mennään eteenpäin tässä hommassa. No niin, nyt mulla on tässä rasva, joka on lämmintä. Sitten toi on vähän jäähtynyt ja täällä on nämä mausteet ja sen sellatteet sitten värit. Nyt mä vaan yhdistän ton lipeen tähän rasvaan tämän sauvasekoittajan kanssa. Ja ennen kuin se on liian keelimäistä, niin mä laitan noin värit ja mantelit sinne joukkoon. Sitten vaan niin kauan sitä pitää tuolla sauvasekoittajalla sekoittaa, kunnes se on semmoista sopivan keelimäistä. Eli niin kuin jotakin vanukkaan ja kiisselin välimuotoon ja sitten nopeasti laittamaan se tuonne muotteihin, niin kuin se jämähtää. Ja varsinainen saponifikaatio sitten tapahtuu siellä, kun se on siellä niissä muoteissa. Mutta yllättävästä syystä en pysty paljon kuvaamaan tässä ohessa, kun olen yksikätinen, joten täytyy nyt katsoa, mihin tässä kädet sitten venyvät, mutta aloitetaanpa tuolla lipeällä. Laitetaan se ensiksi. Lipeä on nyt lisätty sinne joukkoon. Ja se on tällaista vaaleata. No tätä voisi ehkä sanoa jonkinnäköisesti. Ei se kiisseliä vielä ole, mutta tämmöinen seos. Vähän niin kuin mäntysuovan näköistä. Kohta on syytä varmaan laittaa sinne joukkoon noin muut aineet, tai muuten se saattaa jopa olla liian myöhäistä. Se voi olla hyvinkin nopeaa jopa tällä rasvalla, kun ei voi sanoa, ei voi tietää, kun ei ole kokemusta tästä rasvasta. Kauheasti päästään ilmakuplia tuonne syntymään, mutta vähän täytyy kuitenkin sekoitella. Noin, mä laitan sinne nyt muut aineet, niin ei tule sitten katastrofia. Nyt siellä on siis ne loputkin aineet joukossa, kun vielä saataisiin nämä kuivat aineet tuonne sekaisin sopivasti, niin kyllä se siitä varmaan sitten. Ja sitten vaan sen jälkeen saippuoitua tämän polttamatta Krupsin moottoria ihan täydellisesti. Katsotaan, minkälainen sotku tässä tulee. Ainakin se on hyvin ruskeata, missä on paljon pilkkuja. Viimeinen kaneli ei näytä millään sinne sitten sekoittuva. Ruskea pata tuli tästä. Jännittävää. Pikkuhiljaa.
käsi puutuu. Ei tässä muuta. Nyt sekoitellaan sitten tätä tässä näin. Yritetään saada se saippuoitumaan tässä näin tämä seos. Mutta se on sen verran lämmintä, että se ei käy kovin helposti kuitenkaan. Toivottavasti tämä jaksaa tämä sauvasekotin tehdä tämän homman, ettei se kärmää ihan oikeasti. Pienempi määrä olisi tehnyt tämän homman jo, mutta kun ei se tämmöinen melkein 3 litraa, tai olisiko tässä 4 litraa, niin tämä kestää aikansa kyllä. Hirmuisen kauan. Mutta ehkä se siitä. Pikku hiljaa sitten. Paksuutuu. Vähän vaalenee ja mantelit ja pähkinätkin on mennyt pieneksi sinne, ettei niitäkään siellä hirveästi kummittele minään isona lohkareina. Tämmöistä kivan punaruskeitahan siitä tuli. Kaneli ja kaakao varsinkin tekee sen punaruskeaksi. Kardemummaa tässä pinnassa näyttää olevan taas pikkasen ja ehkä sitä kahviakin orastavasti. Kyllä tää tästä alkaa näköjään varmaan hetken päästä. Mutta aika paljon sitä tulee. Mä en tiedä kuinka paljon se on painollisesti, mutta siis siinä varmaan melkein 4 kiloa saippua tulee sitten. Eli se on melko paljon. Sääli vaan, että se ei ole jouluksi valmis. Sitä ei voi antaa joululahjaksi kenellekään, koska se ei siihen mennessä ole. Tai sitten täytyy laittaa kyltti, että sitä ei saa käyttää. Mutta mitä tehdään joululahjalla, mitä ei saa käyttää, niin ei sitten varmaan yhtään mitään. Joo. Täällä on vähän viileitä täällä pihalla istuskella. Mutta ei nyt voi oikein mitään muutakaan tässä vaiheessa kuin olla tässä. Saattaa vaan käydä niin, että meillä muotit loppuu kesken, koska tätä on niin paljon tässä. Että se on huono homma, koska sitten kun se alkaa jämähtää, niin sitten ei ole kyllä aikaa enää arpoita, mistä saadaan lisämuotteja. Katsotaan nyt. Katsotaan nyt, mitä tapahtuu. Pistetään välillä pois taas. Siinä on saippuat laitettu nyt muotteihin ja odotellaan sitä, että jos ne siitä sitten vaikka jossain vaiheessa hyytyvät. Katsotaan, mitä tuleman pitää. Ton verran siitä sitten tuli. Ei tullut niin paljon kuin kuvittelin, mutta on siinä nyt aika monta kuitenkin. Katsotaan sitten, jos peitellään ne ja viire odottelemaan tonne lopputulosta.